Ja kuvataan hiljaisuus. Kamera käy. Poikki. Ja laita siihen poikki. No, ja kuvataan. Käy. Poikki. No niin, tää on älä nyt anna se. Ei, poikki. Kamerat. Käy. Poikki uudestaan. Ja kuvataan. Ei, poikki. Käy. Laita ne puput. Käy. No kattakaa. Poikki. Nyt käy. Ja uudestaan. Nonni. Eikö vois kokeilla kahta tyttökania? Tää on jo tyttöjä. Mennään lounasta.